Terve taas kaikille, se on Hoore Antti täällä taas tekemään oikein aikaista vlogia. Koska mä en ole nukkunut silmästäkään. Join kahvia, tästä tulee mielenkiintoista. Kello on 11.16. Aika aikainen, Santeri just heräsi, katsokaa. Ja lähikuvana. Katsokaa. Ei ole mitään nähtävää. Aloitetaan tässä kivalla aiheella. Tuli mieleen, kun puhuit Samulla tuon Karin kanssa metrotunneleista. Kun Suomessa metrotunneli, se on yksi viivo menee ihan lopussa kahteen kohtaisiin, kahdessa eri kohdassa, kaksi pysäkkiä. Molemmat on päässä pysäkkiä. Niiden jälkeen tulee yhdet pysäkit, sitten tulee toinen pysäkki, sitten tulee itäkeskus. Ja sitten siitä jatkuu. Siinä on metro. Suomessa. Se on niinku, se on helppoa. Sitten lähtee minne, vaikka USAan, sanotaan USAan. Katso sen metrosta karttaa, se mitä, missä, minne mä oon menossa, missä mä tulin? Missä mä olen? Se on sellainen, Se näyttää siltä, että joku hiphop taiteilija olisi alkanut vetää vaan viivoa, se jee! Tästä tulee mahtava! Ja siinä on sitten se metrokartta. Sitten tajus sitä paskavittua, että se keskityy oikein kunnolla. Suomessa hyppäät metroa, se et voi mennä väärin. Sehän sä hyppäät metroa, sä voit mennä helvetin väärin. Missä se puhutus? Nyt mä keksin. Nyt kun on aamu ja näin aika myöhäinen aamu, mutta kuitenkin. Keksin mistä puhutaan. Puhutaan nyt. Yön unissa kävelystä tai unissa puhumisesta. Kaksi hauskaa asiaa. Mä en ole kävellyt unissani ainakaan mulle, jos mä oon kävellyt, niin kukaan nähnyt sitä tai kertonut mulle asiasta. Mä oon joskus pienenä puhunut unissani. Se on hauska, kun mä oon hereillä, Santeri nukkuu ja sitten yrittää koko ajan pälpättää, mutta se ei vaan, ei mitään järkeä. Kyllä, sinä yritit puhua, mutta sä et saanut yhtään sanaa oikein. Jumalauta. Sitä joutu kuuntelemaan koko yön. Se joku hullu ja huono olos. Tuntuu vähän siltä, sen verran väsen. Juu. Mitäs muut? Nyt on kyllä vähän lagista. Tämä. Niin, se oli hyvä. Yöllä tuli katsottu tätä mun YouTube-channelia. Hetki näyttökertoja. Aika hyvin. 69 näyttökertoja. Hauska numero plus. Näyttökertoja niin paljon. Ei paha, ei paha. Mitä? Missä välissä mä tällaisen on muka laittanut? En helvetissä, ei, en oo lisännyt katso myöhemmin videota tänään. Varma naula. Kone kusettaa mua. Ei tässä on muuta kuin ollut, kun on ollut Facebookissa ja kattonut videoita. Niin, ja sit mä oon kattonut tätä koomikkoa. Gabriel Iglesias. On muuten hauska jätkä. Koko yön naurannut sen vitselle. Tai no nyt ihan koko yötä, mutta alkuyön. Stand-up koomikko. Amerikkalainen. Se asuu Amerikassa ja se tykkää sitä, että se kutsutaan amerikkalaiseksi, mutta joo, se on syntynyt Meksikossa. Se silti kutsutaan amerikkalaiseksi. Niin, tulee hiljaa. Älä väitä mulle vastaamaan, etsinyt tietoa tästä koko yön, aamuyön, alkuyön. Mitä? Vut! Ei mitään, unohtakaa. Ulkona on valoisaa,
mutta lumista ja kylmää. Koira. Se on hauska, tässä yöstä tuli mieleen, että tässä katsoin tätä ohjelmaa. Erilaisia ohjelmia tuli katsottu joka tunnin välein, melkein tasatunnin välein. Santeri piti tällä säännä. Ja sit se ei enää kuorsanut. Se piti yhden pienen pitkän kuorsausäänen, ja sit se lopetti sen taas tunniksi. Melkein tasatunnin, mä olin, mitä helvetti. Ja sit kolmesti se avasi silmät, mut se ei kertaakaan ollu hereillä. Mä oon se... Häh? Mitä? Miksi? Very black magic. Mm. Ja sit mä en ymmärrä tän jätkän ongelmaa. Tän jätkän aina valittaa, että se olisi kiva, jos olisi aamukahvi. Ja sit kun mä kerrankin tarjoan tälle aamukahvi, niin tää ota sitä. Saatana uru. Minä join se sitten. Ei se kyllä mua haittaa. Mm. Että joo, mitäs muuta? Tässä mitään ihmeellistä. Niin, tosiaan en valvonut koko yön. Ei mitään muuta kuin katsonut jotain ohjelmia. Katsoin nyt sarjaa. Ei hemmetti. Mä oon kautta mitä piaskaa. Pakko sanoa. Silti katsoin sitä. Jopa 12 jaksoa. En ymmärrä. Mulla on kyllä parempaa tekemistä ollutkaan. Siis katsotaan, että soiva mulla meni suurin osa yöstä 4. Itse asiassa varmaan 5 asti katsotte Gabriel, kun tässä on tunnin pitkään näitä komedia stand-up juttuja, niin mä katsoin niitä varmaan 3 tai 4. Siinä meni aikaa. Ja ensimmäisen alussa Santeri nukahti. Laiska. Kyllä mäkin olisin varmaan nukahtanut mieluummin. Mm. Tota joo. Niin. Mm. Mitäs muuta? Nyt kyllä lagaa päässä ihan huolella. Jumalauta. No tota joo, ei tässä muuta. Katsotaan sitten vähän myöhemmin päivällä, mitä tapahtuu.